And we're back. Episode Kakkonen. Let's go. Ah, there it is. This is what we were looking for. It's looking a bit more rough than I'd expected. It's just an old model. That certainly makes it look wrong. Let's give it a shot, shall we? Just throw me on that globe there. Back at it again with the Odyssey. And Mahalo. No, quit! No. Look now, but. Yeah, five more. No, oh God. No way. Oh. Maga. Mä en oo muuten käyttänyt tätä, kun mä en oo jo läpäissyt tän peli. Joo, ihan vielä mä hän nää kunnes. No niin, niin mennään tälle. Tän pitäis olla free roamin peli. Miks mä en tekis siellä, et no. Oh my god. Miten mä en olis niinku vielä käyttänyt tätä niinku tässä? On mä tätä käyttänyt jo tätä Dinaa, koska voi ottaa käyttää parissa tehtävissä. Mitä? Mä just tapin, että mä saadun. Mulla ei ole tullut näitä niinku vuosia.
Kumbahan hän on melkein tällä... Mä oon läpässyt toi, mitä niinku se tapahtuu. Mä oon Darker Stylissa jotain. Okei, ehkä mä lopetan tän. Millainen mies se auttaa? Break God, you got it! Better blocky than flat! Little? Well, it is the flat Mario right now. I think that's what it's called. Okay. Yo, okay, look at the moon. Sillä on chatta. Tää on mulle niinku jo... No... No Jasper. No... Eka kerran mä en tiennyt, että mun pystyy tehdä ja arvaa, että jos mun vuosi. Ai, se toimii. I saw you. What's this? You need to... Wait. What's this? You need to repair some silly alligator shit. I could never part with any of my precious power moves. It sounds like someone wants to be a snack of my adorable chain jumpkins. Mä muuta pelästyn tota aika kerran. Galaxy flashbacks. There it is.
Super Mario Galaxy Flashbacks, if you don't know. Ooh, that's a new bad nightmare attack. Sandy Kingdom Rico. We should discuss the Sand Kingdom too. As you've no doubt pieced together, it is entirely covered in sand, and you can imagine it being held. Well, there are some ruins there, and artifacts called Binding Band. I think we should... It's like wedding rings, and you can read those if you want by them. Missä oli muka paus? Tän videon aikana mä jotain enää mennyt ton tutun päälle ja sit mä olen oh my god, sinun pelässä. Ja sit me voidaan lopettaa episode. Oh, jeez, no, I don't work. Hetkone. Ah, luulinkin, et näin jotain. Ehkä mä en mene sinne. Muisti alkaa olla täynnä. Pitää vetää äkkiä. Just silloin kun muisti on niin kuin melkein täynnä, niin silloin sun pitää niin alkaa feilaa Maria. Aa. No niin, siitä se sit sanoksi. Oli mä joulumaan täällä, just 6.59 jossa, että... No, sanomassa teille, että... Siis nää koinit, nää purpelet, niin näähän purpeleet. Niin näähän on vaan niinku täälläkin domissa. Kun nää kaikki muut on niinku joka domissa. So that's a thing that now.
cut that. Jesus Christ, thank you. Et niin kuin minä juuri sanoin, tähän voin lopettaa tämän episoden. Oli kyllä hyvä episodi, pakko sanoa. Varvas naksahti, ai saatana. Moikka.